Tämä on aurinkoilmakollektorisi. Jotta se toimisi oikein, kello on asetettava oikein. Pidä SET- ja M-painikkeita yhdessä painettuna yli 2 sekuntia, säädä aika nuolinäppäimillä ja vahvista SET-painikkeella. Valitse käyttötila M-painikkeella. Voit vaihtaa auto, dry, man, HFA ja HIA-tilojen välillä. Säädä tuulettimen nopeus nuolinäppäimillä. Määritetään nyt automaattitila. Tämä kollektori toimii aurinkoenergialla. Pidä autopainiketta painettuna yli 2 sekuntia ja valitse nuolilla sun energialähteeksi. Aseta sitten tavoitelämpötila ja tuulettimen nopeus. Aseta sen jälkeen ajastin, paina SET ja säädä tunnit ja minuutit nuolilla. Samoja asetuksia käytetään, kun laite saa virran verkkolaitteesta. Pidä auto painettuna yli 2 sekuntia, valitse DC ja säädä lämpötila ja tuulettimen nopeus nuolilla. Aseta sen jälkeen ajastin, paina SET ja säädä ajastimen arvo. Seuraavaksi määritetään kosteustila aurinkoenergialla. Pidä dry painettuna yli 2 sekuntia, valitse sun ja vahvista SET-painikkeella. Aseta haluamasi kosteustaso nuolilla. Aseta ajastin samalla tavalla, paina SET ja säädä ajastimen arvo. Kosteustila voi toimia myös verkkovirralla. Toimi samalla tavalla, pidä dry painettuna yli 2 sekuntia, valitse DC ja aseta haluamasi kosteus. Säädä tuulettimen nopeus ja ajastin.